Nyt hei, milloin lähtee? Nyt. Okei. Mä oon tullut tänne bussilla Raahesta Ouluun. En päässyt edes kauppakouluun. Oli pakko laittaa lakikki sinne, vittu lippalakit ja pienet vittu meidän nahkatakit. Sen jälkeen tuli nakit, vittu pienet lakit. Mut sen jälkeen mennään vaan tekemään tätä omaa juttua. Mut sen jälkeen vedetään aivan sama mitä tuttu. Mut sen jälkeen puhkalakki karvanuttu. Sen jälkeen tulee puhkalakki ja vittu karpoasiaa. Kusta piston asiaa. Oli meillä paljon siellä vitusi asiaa. Isä äiti antoi mulle neuvoja. Ne kannusti vaan kännipäissä ajavaa teua. Mutta mentiin vielä oven pieleen. Jäi pullo mieleen, mut pakko mennä pieleen. Mut tässä lähti vittu semmonen juttu, mikä vähän vittu pokkaa nokkaa. Vittu vedetään vaikka sokkaa. Raahessa tulee aina suputeksi. Muutama teksvilleri ja muutama fleksi. Oli meillä alkoholista ja monta aivan vittu mahotonta. Kaikki ottaa viinaa, puhuu Kiina, nussi Tiina. Sen jälkeen liimaa. Vittu vedetään vaikka bensatankkiin. Sen jälkeen jäähän tankki. Poliisi on meidän perässä. Huomenna herää vittu omassa putkalaitoksesta, vittu putkan patjoista, vittu niistä aidoista. Juosti 100 aitaa ilman paitaa, mutta se ei oo. Vittu mä en jaksa enää, mutta vedetään vaikka lentää, joku antaa entää, mennään vittu vaikka sinne minne. On mulla se, odotapa hei. Näin minä painajaisunta naisesta, hampaattomasta painajaisesta. Monen kuukauden putken jälkeen herään ja kamppeeni kerään. Siellä oli painajaisnainen, hampaaton, pirunlainen, joka vielä piilaa. Mä kiilaa, mä vedän vittu hillaa. Me pelaa Aston Villaa, vaikka saatana sai sopparin, pesäpallokopparin, pattioi pesäpalloilijat sanoi, että elä tule pelaa pesistä, elä kato kesistä, mutta mennään vaan vittu laittaa Kososen Topi vielä lautaskammoisiin? Ei. Topi Kosonen on vaan ykönen. Nyt loppu, hei. Nää löydetään YouTubesta